Siinä tää lähtee. Puskuri vaihdettiin. Melkein sai vetokoukku. Sitten se ottaa traileri. Ottaa tän trailerin. Jos ei näköjään enää ole valoja. Ja ne lähtee jonnekin. Sitten mitään tietoa. Sinne meni. Morjens. Takaisin omaan pisteeseen. Jep. เปิดประตูออกให้กว้างๆนะพวกพี่ Bang, bang. No voi vittu, johan ootte osunut. Oh shit. Ei perkele. Thôi thôi. Oi! Thôi thôi. Oi! Oi! Vô nghe. Oi! Thôi thôi. Oi perkele! Tässäkin längi jotain. Ei tätä kurjuutta kestä. Selvi. No lokasuoja lytyssä jo. Kärrystä. Tuo ei osaa satana ajaa. Tai Pinang Bono. Kun se pitää koukata. Oi. Nyt on toinen puoli. Ei. Ei. No niin. Tuolta tuli. Tänne meni. Ei saa viedä enää kaatopaikalle täällä roskia. Täytyy roskat hoitaa itse. Hohoho. Onneksi aurinko joutuu pilvien taa. Ja niin, viton kuuma. Muuten olisi. Katsotaan mitä tästä tapahtuu. En tiedä tapahtuuko mitään. Turhakepuut. Myös tästä. Tuolla täällä vesi. Taas tuli tuohon.
Siinä se viidakko. Uhuhuh. Tää on tylsää. No kai noitten henkien puu. Noin marjat mitä tossa on. Ei saa mummu tuoda enää tänne noille hengille ruokaa juomaan. No voi hitto, siitä se lähti. Iso nokki. No, vaan tämmönen jokavuotinen kävelyretki. Kävelyretki tänne. Aurinkokin alkoi ja pääsee pilvien takaa. Kumipuissa lehtiä sillä että en tiedä tuleeko tästäkään ikinä ketään enää mitään. En mä näitä ymmärrä. Joo. Huhhuh. Jossain alkoi kuvaus. Alkoi tuutti. Mä tämmösiä kuvaa. Kun mä tiedän nää itse ihan hyvin. Joo, näkyy. Oh, varaa. Tällä kertaa retkimme suuntautuu viidakko, palmuviidakkoon. Olemme päässeet tänne Garibialle. Eikä olla. Me ollaan soudaus. Meidän mentoolisavuketta ja kuljettaa palmujen seassa. Auchi. Sieltä öljy tulee sitten, palmuöljy näistä tuolta. No. Ootte te kävelempää. Mitä kävele? Tuosta on parempi, tänne on valmistunut highway. Pieni siisti kumipuuplantti tossa ja se iso tie meneekin. Iso tie. Tie kuin tie. Täällä ei olekaan niin kuuma ollenkaan. Ollenkaan kuin muualla. Oho. Aika siistiä. Täällä ei ole niin paljon kaikkea heitelty. Joka suuntaan on. Ja meitillä. Meidän puolella. Nyt meille tulikin joku este. Palmunoksa on niin perkeleesti edessä, että näissä on ne piikit, niin ei viitti ylikävellä. Katsotaan reitti. Sissi etsii reitin. Suomalainen ilmatorjunta patteristo pelkaspo. Eihän ne mettää ammu.
Ei. Apinnoissa luulee olevan. Pakko laittaa ne kyltin tonne, kuulkaa on tullut kyltti. Joo. No. Toppia tässä. Samlo. Ja yllätys. Oli pakko ottaa. Bangkokin taksi. Kotomo. Krungtiep. Ei tätä mä menen. Selkeästi toi poliisi. Vahapalkkakuljetus menee just voitteen. Tulin täältä pusikosta. Hieno talon paikka. Ja hyvä katso tässä, niin mikä se löllötellä ja nauttia elämästä. Hiton hyvän näköisiä kumipuita on kaverilla, joo. Mitä siinä sitten? Talo jossain muualla ja tällaita. Kato, Anopin kieliä. Saatanan kärpäne. Menee nyt. Toi muuten on varmaan jättipuu. Mä luulen, että toi harmaa. Saatanan male. Ei taida olla, se taitaa olla näitä. Siinä on jotain myynnissä. Jotain on myynnissä, en tiedä mitä. Ei ainakaan kaljaa. Niitä on katkattu yksi. Siinä oli kumikäärme, en kerinnyt kuvaa. Kumikäärmettä. Näillä on kylmä. Savarikab! Nangaso! Savarikab! Kysy mihin mä oon menossa. Voi että nongas on vähän näin. Mä et eikä näin vittu käänny ja tuu jumalaa viemään 50 metriä. Ei onneksi. Hiljensivät vaan. Ihmeellistä kun tulee tähän meidän puolelle. Tossahan minä naapurissa. Tuo naapurissa me aina ollaan. Tässä me asutaan. Tää on on meidän talo tässä näin. Tai se on valmistumassa. Joo. Niin. Joo. Viljellään ja tehdään kaikkea. Ja tuossa me sitten yövytään ja nukutaan siis ja asutaan oikeesti niin joo. Noin niinku joo niinku. Niinku. Banaanipoika vittuilee. Koirat ruopii mun maata. Emme vittu kasvattaa banaanis muualle. Naikkumaan sua. Siis miten helvetissä täällä voi olla näin? Tää on kyllä vaaran puolta. Jos vähän varjoa. Tää on kyllä joku helvetin esikartano tää meidän mökkipaha. Herra Jumala. Tässä oikein lävähtää se kuumuus päälle. Ei helvetti. Ja ihme jos
kaljan juotis toisenkin, niin kaikki tulee vetenä pihalle. Tääkin oli joku uusi homma, että täytyy olla toi tommonen, en mä tiedä näkyykö se ihan sama. Varoittaa, että ei. Missä sontia sit ollaan? Eikö ole ketään? Ei taida olla. Mä kattoon ponnen kumipuun. Häh? On niin? Niin! Antti. Oo! Sillä on niin! Joo! Garbage road. Beep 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 beep. Ja nyt tarvii enempää kuvata. Mennään täällä. Kuvataan vielä kaatopaikka. Joo. Tää on se. Maksaa helvetistä tuot tähän jotain. Täytyy itse polttaa. Ei mitään. Pistää kiinni ja sitten vasta kun ollaan ponnin jampana. Jatketaan. Oida. Joo. En tiedä. Joku voi tietää mikä tuo merkki. Banaani, quay. Rubber. Hả? Täälläkin on talo. Oho. Kivasti vaiheessa. Rubber, jampana. Maak. Nyt on pakko kyllä olla ja punnin nämä. Maak. Niin, pun. Niin. Niin. Anh xuôi. Một số cặp. Xem. Oh. Sip right. Sip. Yeah. Ooh. Anh đi line. Nè. Mark money. Ni pun standby. Hon mark. Kiên. Oh.
อะไรนี่ ฮะ น้ โน่น้ำบ่มี ำโอ้น้ มักบ่มาน้ ำฟรอกว้าโอ้เสียงไร same ำชิโล and frog more and กบno siinä se tässä se tuli nähtyä varaan poikki mitä se teille kuuluu missä se linja kulkee Laitetaan ne vielä. Ei kukaan on nähnyt kumipuita, niin mun näkee. Ei oo pikkää, ei ole pikkapuita. Olla ja sillä on vettä ja talvuu. Talvuu syy. Se on. Katkalla pitää kaatopas menemään. Ei sitten kuvalla sitten. Oho, täältä näkyy puupäälle. Oho, toi on kasvossa itse. Mielestäni ihan alan. Mä venkoilen takaan. Se mitään haittaa. Joo, kanssa parani on siinä. Aha. Sugar. Not, yeah, sugar. Niitä kylttejä menee hirveän nopeasti. Tää on sitten tää kuningattainen. Patio. Taas. Kosin uudikalla. Lu. No problem. Kotitalo. Tästä sitten kuvaat enää. Oi. Sun pitää lentää helvettiin. Mä hakeen Taanin nytte. No ensimmäiset lapset tuli. Mä työ hakee Taani. Joo, tää on vähän pimeetä tietenkin. Kävele täällä Persisahteen keskellä tai Vesisellä loppu jo. Ukkonen jytitsee. Moi! Jäk! Taan! Taan by! Have a big baby! Big baby bye! Täällä me!
Kyllä meillä tupakkaa. Oh, take care. Attack man. Ja niin, mitäs tämmöstä kuvaa? Kuvaapa niitä kuvaa. Ah niin, sieltä tuli Jen. Haetaan se Taane. Tän, Susai. Bye. Already. Tiri. Ne meni jo. Joo, mä ollaan poikas oltu siellä kun kaksi ja blum blum. Häh. Ei levetti kun jäkättää. Tää on terroristi. Tämä. Destroy everything. Oi, Tää on panda. Panda happy. Nó lên tù mà nè. Tiger. Bok. Bok. Mitä näitä kuvaat? ไปแท้คนเข้าไปแล้วพวก Nào nha. โอ้โห Lưu. Sắp nì. Nào, đêm. Joo, alkoholisti istuu tässä. Ai niin mun pitäisi ottaa tämä mukaan. Joo, mä otan tämän. Sandarasta en tiedä yhtään mitään, mikä helvetti pieru tulee. Joo, tot. Mulla oli toiset sandaalit, mutta ne varastettiin. Aina varastetaan. Aina kun on joku hyvä, niin se viedään. Nyt mennään tänne pimeyteen. Pimeyteen. Katsotaan, pikkupossuja tulee. Joo, vesisade hiipu pois. Okei. Taani pitää huolta kuule näistä lapsista ja. Camille! Rồi em làm gì? Hả? Bay! Camille! Hả? Baby come. Ikka koli. Some baby. Täällä olla Bang, joka on... Bang. Ibang! Tästä poikki. Mama, happy. Baby. Ma. Riêng trong Sam Si. Sam. Bangไปเลยนะ Bang. ไปเลยปังเมื่อกันนะ Come here.